silleen jo niinku silleen varmaan mitä teet. Joo. Eme on siis musta tuntuu, että tos murha, että Eme ainoa niinku Eme on silleen, ei kun oikeesti, Eme on vaan silleen, että ei. Kuka ei usko Emeen? Viimeksi oikeasti, että ei vittu ihan oikeesti. Ja mä vaikka tulee silleen, ujuu. 110%. Jep. Mä olin silleen, että ei kun kato, mä olisin onnella murhaamaan sen ujuu hengessä. Ja se hyvästi ja antaa olla. Joo. Mun mielestä se meni vähän pasmat sekaisin. Mä voin sanoa, että on valinta. Mä Mut tommoinen hetki tulee niin silleen, että mä tein väärin. Aika hassu, kun täällä on 2 moodia. Sä voit laittaa, että sä pidät sitä nappia pohjalla ja sit sä kuvaat sitä päästä ja sit se ei kuvaa. Tai sit sä painat kerran ja sit se kuvaa. Se ei kuvaa. Saaks tähän night mode? No tolla ei oo night mode. Ai vittu, tällä ei voi kuvaa pornoa vielä. Mulla on toinen missä. Mulla on tossa. Tässä on se aito, se vihreä. Kun mulla toisessa on. Tai sit saa se jopa hokealla. Joo. Silleen. Ihan vaan kokemuksen. Sit silleen, että siellä olisi niinku suopalaiset lääkäät. Ei siis toihan se kokemus oikein. Makkari. En halua. En tarvitse. Mä aion nakkeri ohjustaa jotain. Okei, no niin hyvä. Mut sit mä olin silleen, että itse tekee mieli. Jep, se lopputulosta saattaa olla. Sulla on vaan katsoa sitä kuljeryhmää. Hesburger on parempi. Mene takas laitella. Älä nyt aina kun mahtaa laitella sivuja, mä oon silleen, ei tästä muuta hommia. Alo on varmaan vakarina. Representing. Ei No action. Peruna. Tässä on niin hommia. Istukaa tuorekartana, kun Lepa joskus vakannut siellä. Eikä. Tai niinku yksi mun kaveri, no siis se on mun luottaus, mut siis se esimerkiksi... Tämä. Joo. Mä hiffasin sitä kaikille. Viehtuu. Joo, nyt. Eli mä en kuvannut äsken mitään. En mä tiedä kauan se on. Siis mä näen Oovin ja Iven ihan just pikkulaskeet. Hei vittu taasta! Ai mä käsin Ehkä se on Vittu toi ilme, sama kuin sä kuvaat. apua! Ihan oikeesti, täällä on sossia. Materiaali. Mennään. Voit sä kuvaa, kun mä juon löykäsää? Joo. Oot sä ready? Joo. Vittu nuori ohjaaja saatana. No gang signs over here. Meillä päin ei bängätä. Health up. Kaikki on hyvin. Terveys Lepuski. Mitä tää menee poispäin? Ja on kyllä istu concealed. No moi Pieta. Miten menee? Eihän näitä tästä pyöräily just 14 tuntia. Sit kukaan ei äänestä mitään. Ei, otetaan silleen... Mut siis ongelma on nyt siinä, että pääseks kaikki sinne? Mä mietin silleen, että jos niinku mentäis jolleneen, niin sit vois niinku testaa, että jos kaikki pääsee, mutta Joo. jos ei pääse, niin sit mentäis meitä. Joo. Yleisesti jolleneen kyllä mäkin oon päässyt. Joo. Nimenomaan ei, mutta mä olisin meitä Onko sä testannut viikolla? Koska ei tullut mulle sillä, kun mulla tuli se mitä sä teet, niin mä oon silleen kerran silleen.
Don't smoke cigarettes. I think Mitä? Do not say that. I'm not a whore. I'm just... What's a Walmart? There's the difference. I do not take money. Even though I think I should. Aina. Aina. Me ulos nyt vaan. Oi. Oho. Näytä mitä osaat. Mitä? Näytä mitä Sieltä osaat. kuulee. Onko on mitä sanottu? Näytä mitä osaat. Me tehdään susta tähden. Kamera rakastaa sua. Näin. Jep. Shake your booty. Shake your I booty. don't have an ass to shake. Pannukakku kehys vittu heiluu. Eli Jep. pannukakku heiluu. Senkin heiluu. Alcoholic. Mun mielestä hauskin tosiaan, että mä annoin ne Julialle. Jep, ja vitsi juosta. Ja sit mä otin ne tuolta jääkaapista ja sanoin, this is mine. Rude. I didn't give her permission. Rude. I gave her permission. Moi! Varmaan tän on. Hieno laulu. Tänään sain. Hei nyt kato, nyt tapahtuu, nyt kuvataan. Mennäänkö? Nyt tapahtuu. Hei vittu naapuri. Hyvä naapuri. Ei Sanni, ei! Hyvä naapuri. No nyt se saa. Nice. Nyt joku päivä. Inne